Omakotitalon rakentaminen on työläs ja monimutkainen prosessi. Tässä videosarjassa rakennetaan minulle taloa, jonka edistymistä Gramo haluaisi tulla seuraamaan. Tulkaa tekin. Tervetuloa mukaan. No nyt on tarjolla jännää jaksoa, nimittäin harkkojen muuraaminen perustuksiin. Ennen ensimmäisen harkkorivin laittamista kannattaa antura puhdistaa vedellä kaikesta pölystä ja hiekasta. Tämä minimoi riskin, että tuo harkon tartunta ei olisi riittävä tuohon anturaan. Tässä näkyy meidän ensimmäisen harkon laittaminen anturan päälle, talon kulmakivi, jos haluatte. Ensin laitetaan laastia anturan niin sanotun kiviosan alle, eli ei tuohon eristeen kohdalle, koska siitä tuo harkko ei kanna. Tuohon laastin levittämiseen kannattaa käyttää apuna muurauskelkkaa. Se nopeuttaa harkkojen laittamista huomattavasti. Luonnollisesti mikään ei onnistu ensimmäisellä kerralla, vaan laasti oli aluksi liian vähän, eli harkkoa ei saatu haluttuun korkoon. Siksi se nostettiin pois, laitettiin lisää laastia ja sitten laitettiin takaisin. Ensimmäinen harkkokerros oli kaikista kriittisin. Kun sen saa oikeaan korkoon ja harkot vatupassilla suoraksi, niin seuraavat kerrokset eli varvit menee ilman sen suurempia mittailuja suoraan myös. Käytännössä seuraavissa varveissa ei tarvii vatupassia kuin ihan silloin tällöin. Mä en ollut koskaan latonut harkkoja taloa, enkä oikein osannut odottaa siltä mitään. Toisaalta kaikki tuntuu rakentamisessa sekavalta ja yllättävän vaikealta, niin odotusarvo oli, että tää pätee myös näihin harkkojen laittamiseen. Mun omaksi yllätykseksi niin noi harkkojen laittaminen oli yllättävän helppoa, voisiko jopa sanoa kivaa. Muurauskelkalla toi harkkojen laittaminen sujuu yllättävän nopeasti. Lisäksi tuossa harkkojen laittamisessa näkee se edistymisen heti. Se on hieno tunne, kun talo nousee ylöspäin, vaikkakin vasta maan korkeudelle. Näissä HB-betonin lämpöharkoissa ei tarvii käyttää nokkalaastia, eli riittää, että toi laasti tulee aina edellisen harkon päälle. Harkkojen laittamisessa pitää muistaa 4 elementtiä. Ensin laitetaan laasti edellisen harkon päälle. Tämän jälkeen laitetaan uretaanivaahtoa eristeeksi harkkojen väliin sekä sivu- että pituussuunnassa. Tämän jälkeen laitetaan joka toiseen harkkoon rakennekuvia seuraten niin muuraussiteet. Viimeiseksi pitää muistaa laittaa joka toiseen varviin harjateräksiä harkkojen uriin. Toi raudoitus kannattaa upottaa laastiin, että minimoidaan sen raudan pääsy kosketuksiin ilman ja kosteuden kanssa. Kun nämä asiat on muistanut tehdä, niin voidaan vihdoin nostaa harkko edellisen harkon päälle. Täytyy myös muistaa, että nuo harkot tulee olla limittäin eri varveissa, eli harkon tulee olla noin puolessa välissä edellistä harkkoa. Kumivasaralla kumautellaan sitten tuo harkko oikeaan korkoon seuraten linjalankaa. Lisäksi tulee varmistaa muutenkin, että tuo harkko seuraa kaikissa suunnissa linjalankaa. Kun harkko on paikallaan, niin otetaan laastikauhalla ylimääräiset laastit talteen talon seinistä. Meidän piti porata harkkoihin reikiä noita tartuntarautoja varten. Jotta toi harkko todella tarttuu tuohon anturaan kiinni, niin me käytettiin tuon reijän täyttämiseen juotosbetoniin. Toi harkkojen laittaminen oli muuten ihan kivaa hommaa, mutta noiden harkkojen kuljettaminen asennuspaikalle oli aika työlästä. Me tehtiin ramppeja ja muita virityksiä, että noiden harkkojen kuljettaminen olisi mahdollisimman kivutonta. Tietysti näiden viritystenkin tekeminen vie jonkin verran aikaa.
toi harkkoseinä alkaa olla kohonnut lattian tasolle asti, niin täytyy huomioida rakennekuvissa olevat aukot sekä oville että ikkunoille. Lisäksi tulee huomioida raadon putkille varaukset ja raadon katko. Toi raadon katko laitetaan seinän ja lattiabetonilaatan väliin. Se tehdään tuommoisesta kumimaisesta matosta, mikä on tarkoitettu raadon katkoon. Tuossa raadon katkon laittamisessa pitää ottaa huomioon, että toi raadon pääsee pienistäkin väleistä talon sisään. Näin ollen, aina kun raadon katko pitää katkaista, niin se pitää liimata sikafleksillä tai muulla massalla kiinni kulmista, että raadonilta katkaistaan pääsy talon sisälle. Kun toi perustus oli muurattu lattian tasolle asti, niin alkoi täyttötyöt sekä talon ulkopuolelle että sisäpuolelle. Talon ulkopuolelle laitetaan seinää vasten ensin patolevy. Me kiinnitettiin toi patolevy ensin naulalla kiinni seinää. Tämän jälkeen laitettiin sitten lista tolle patolevylle, että se näyttää vähän siistimmältä ja sitten toi vesi ei pääse niin helposti ton patolevyn ja seinän väliin. Tämän jälkeen laitettiin sitten routa 120 EPS-levyä 100 milliä maahan routaeristeeksi rakennekuvien mukaisesti. Lopulta laitetaan sepeli ton EPS-levyn päälle seinää vasten. Toi sepeli läpäisee vettä, jolloin toi kosteus ei pääse kertymään talon seiniin. Me laitettiin vielä suodatinkangaston sepelin ja maa-aineksen väliin, että ne pysyy mahdollisimman hyvin erillään toisistaan. Se myös estää tulevien istutusten juurten tunkeutumisen tuohon sepeliin. Tässä kohtaa varmaan tarkkaavaisimmat katsojat huomasikin, että me laitettiin toi patolevy väärinpäin. Klassinen virhe, sattuuhan sitä varmaan paremmissakin piireissä. Me huomattiin toi virhe siinä vaiheessa, kun 80% talon patolevystä oli jo tehty. Toi meidän vastaava tuli sanomaan meille, että muuten ihan jees, mutta patolevy on väärinpäin. Tässä kohtaa meinas oikeasti selkäranka jo katketa. Ton patolevyn laittaminen on nimittäin paljon helpompaa kuin sen uudelleen asentaminen. Kaivinkoneella pystyy laittaa sepelin talon viereen, mutta sitä ei saa kaivinkoneella pois. Eli koko talon ympärys piti lapparoida sorasta puhtaaksi ja ottaa eristeet pois, kääntää patolevy ja laittaa kaikki takaisin. Tästä operaatiosta ei ihan hirveästi ole kuvamateriaalia. Sen verran otti nimittäin päähän, että toi kuvaaminen ei ollut ihan ensimmäisenä mielessä. Tämän operaation pelastus oli kuitenkin se, että me laitettiin se suodatinkangas sen maa-aineksen ja sepelin väliin. Mikäli sitä ei olisi ollut, että sepeli olisi mennyt ihan tuhottomasti hukkaa, kun se olisi sekoittunut tuohon maa-ainekseen väkisinkin. Patolevyn nappulat pitää olla seinää vasten, koska niiden tehtävä on pitää ilmaroko seinän ja ympäröivän maa-aineksen välissä. Näin seinä ja antura pääsee kuivumaan, jos sinne pääsee vettä. Muussa tapauksessa toi kosteus jää seinää ja pitkällä juoksulla sit aiheuttaa ongelmia ton talon rakenteisiin. 3 päivää myöhemmin me oltiin sitten saatu toi patolevy käännettyä ja loput kesken jääneestä patolevystä tehtyä. Hienointa tuossa patolevyn tekemisessä oli se, että päästiin vihdoin eroon tuosta kuopasta, mikä oli koko seinien muurauksen aikana häirinnyt tekemistä. Nyt meillä oli vihdoin tasainen piha talolle asti. Ulkotäytön jälkeen me siirryttiin sitten sisätäyttöön. Ensin me laitettiin suodatinkangas paljaiden hiekkakasojen päälle, ettei tuleva sora sitten sekoitu siihen hiekkaan. Me kerättiin tota soraa kottikärryillä talon sisään, koska kaikessa pitää säästää. Nautitaan hetki tästä kärräämisestä. Kuten muissakin täyttötöissä, niin toi pohja pitää tiivistää 20 sentin välein, että toi tuleva lattia eli betonilaatta ei lähde sitten vajoamaan myöhemmin. Me vaihdettiin maatöissä käytetty 450-kiloinen tärylevy vähän hepposempaa tuommoiseen 200-kiloiseen yksilöön. Näin toi täry ei vahingoita viemäriputkia tai muita vetoja, kun sillä täryttelee vierestä. Täyttötöiden lomassa tehtiin myös sit tarvittavat viemärivedot lattiasta ylös ja päästiin taas ihanan mittailun kimppuun. Toi mittailu on tosin paljon helpompaa maatöihin nähden, kun seinät pysyy paikoilla. Ihan lopuksi me laitettiin raadon putki soraa, minkä pitäisi kuljettaa raadon putkea pitkin katolle. Näin toi raadon ei pääse huoneilmaan. Tarvittaessa raadonille voi ostaa huippuimuri, mikä imee sitten raadonia pois laatan alta, jos huoneilmaan pääsee raadon katkosta huolimatta raadoni.
Toi raadonputki on vähän samanlainen kuin salaojaputki, eli siinä on reikiä, joiden kautta sitten toi raadon pääsee putken sisälle. Meillä oli ihan kaupasta myytävää raadonputkea, mutta osa käyttää salaojaputkea ton raadonputken sijaan. Lopuksi myös vedettiin viemäriputket ylös sorasta niihin kohtiin, mihin viemärit lopulta tulee. Nyt perustukset on valmiit ja seuraavassa jaksossa päästäänkin sitten alakerran lattian kimppuun.